päivää. Näytän teille yhden sovelluksen, mitä on niin työssä nyt tästä jostain heinäkuusta lähtien. Ottakaa nyt tästä kiinni. Syytän näin. Ruotsinkielinen versio. Suomenkielinen versio. Ja sitten... Leikepäältä yksi video. Tää on varmaan se noin 1,5-tuntinen videoklippi muistakseni tämä. Ja toista. Snack more. Hi everyone, I'm Bo. I run the Blyle Dev channel on YouTube. And today we're going to be going over how to create a full stack Flutter application utilizing Firebase. Tuollaista. En keksi mitään, jos mä olisi kannattaa jotain. Tuosta löytyy käyttäjätot. Tuosta löytyy tietoisia käytännössä. Tuosta löytyy uuden kansion luominen sen kansion. YouTube-video käsiteltiin. Recaption tuttu. Siellä vahvistettiin, ettei toi robotti. Niin, yhteydet on tärkeitä. Vihti löytyy tosta. Tututti kesti. Helppoa. Miksi tää näyttää? Tää päätä kuvia. Kuvia pitää ottaa. Noin. Ja Bluetooth kytketty. Bluetooth pois päältä. Jätti. Älä välitä noista. Noin, profiili. Kirjoin ulos lappi. Ja sign out, eli kirjoin ulos. Simppeli sanos. No se on tässä. Me nyt editoimaan tämän videon. Laitan tähän introt ja nämä. Ja nähdään myös moro video. Moro.